Hellurei ja tervepä terve. Tervetuloa meikäläisen ensimmäisen reagointivideon pariin. Tai no siis, minähän olen kertonut minun mielipiteet aiemminkin trailereista. Mutta tällä kerralla te näette minun reaktion, kun näen tämän kyseisen trailerin ensimmäistä kertaa. Ja no miksi mä ajattelin tää? Mä olin siis, kun mä avasin mun puhelimen, olin vielä sängyssä makaamassa, avasin puhelimen ja olin silleen, että vittu, tänne on tullut paljon trailereita, niin mun teki mieli käynnistää ne heti siitä päälle, niin kuin silleen, että nyt mä katon, pakko katsoa jo tässä, että vitut mä teen mitään videoa, mä katon tässä vitun sängyssä. Mutta sitten mä kuitenkin ajattelin, että mulle jäi toi kone päälle, se on valmiina päällä, nostaa vaan, hemmetti. Mulla on vähän limaa kurkussa, sori siitä kaikille. Se ei ole mitään uutta meikäläisen tilanteessa. Mutta mä ajattelin, että mun on tietokone päällä. Pitää vaan nostaa tuolta sängystä, tulla tähän estraadille, pistää se traileri tästä päälle ja sit mä pääsen näkemään sen. Ja te pääsette näkemään mun ensi reaktion siihen ja pääsette kuulemaan samalla mun mielipiteen siitä. Ja ensimmäisessä tämmöisessä katsotaan traileria, reagoidaan siihen, niin minulla on tietenkin Deadpool ja Wolverine traileri, eli kolmas Deadpool-elokuva, jossa hän seikkailee Wolverinen kanssa. Ja tää on siis mulla tämän vuoden odotetuin elokuva. Jos te olette nähnyt mun top 10 odotetuimmat leffat tältä vuodelta, niin spoiler alertti, siellähän on Deadpool 3, joo, on niinku se odotetuin. Ja mä rakastan Deadpool-elokuvia. Ykkönen on mun mielestä ihan niinku mestariteos. Mun mielestä se on supersankarielokuvien jo, voisi sanoa, moderniksi klassikoksi. Ja kakkonen on ihan jepa jatkoa. Se päihittää monet supersankarirainat. Vaikka se on jatko-osa, niin menneen tulla. Anyway, mulla on tää, mä en tiedä, ootteko te ikinä nähnyt näitä meikäläisen kuulokkeet, nämä on ikivanhat paskat, mutta näillä me menemme tänään, ja nyt mä sitten tsekkaan tämän Deadpool Wolverine Super Bowl teaser trailerin. Ai, en malta odottaa.
Okei. Mitä tuosta voisi sanoa? Ensinnäkin mä odotin, että Wolverine olisi näytetty tuossa trailerissa enemmän, mutta ehkä ne tarkoituksella haluaa vähän pihtailla sitä. Tämä on kuitenkin ensimmäinen teaser-traileri, niin nimensäkin puolesta teaser, eli tiisataan, että Wolverine on täällä, mutta me ei nähdä, kun hänestä vaan varjoja hieman hänen selkeä ja siihen traileri loppuu, että jippii. Mutta mikä on mun mielestä parasta on nyt se, että nyt ollaan yhdistymässä niin kuin Marvel Cinematic Universumiin aikein kunnolla ja missä sanoi, että tämä oli joku, mitä se sanoi, Marvel Jeesus vai en mä tiedä mitä se siinä Messia se puu jotenkin et nyt laitetaan Marvel Cinematic Universum ihan sikin soki. Jotain se tämmöistä spiikkasi siinä ja se, missä näytöllä näkyi niitä muita supersankareita noista MCU-leffoista, niin kyllä mä niinku pistin niinku kunnolla niinku silleen odotukset nyt. Et mulla on ollut aina mielessä, että tässä tulee tosi sekopäinen elokuva. Tää traileri ei tarjonnut mitenkään sekopäistä settiä. Hyvin niinku sitä perinteistä Deadpool-huumoria. Mitään raakuuksia ei tarjonnut, mutta tämähän ei olekaan mikään tämmönen R-reitä traileri. Ja mun mielestä ei mua haittaa, että ne itse raakuudet pääsis näkemään vasta elokuvissa. Ja se, että aionko mä katsoa tulevia trailereita, niin sekin on vähän kiikunkaa kuin nyt, koska mä haluaisin tavallaan niin kuin olla tietämättä tästä elokuvasta niin kuin, että mä en tietäisi tästä liikaa. Tämä ensimmäinen teaser-traileri voisi olla just sen verran, mikä niin kuin tässä näytettiin tosi paljon toimintaa. Ja mä en senkään puolesta ehkä halua katsoa niin kuin mitään muita trailereita, koska jos niissä näytetään lisää toimintaa, niissä näytetään tätä Deadpoolin ja Wolverinen kanssa yhteistyötä, niin mä haluan päästä nauttimaan niistä vasta sitten itse leffassa, koska mä oon todennut sen, että jos liikaa katsoo, jos katsoo kaikki trailerit, mitä julkaistaan, niin sit saattaa jopa ihan liikaa tietää elokuvasta, ja sit se itse elokuva ei välttämättä nappaa niin paljon. Joten sen takia en nyt sitten viitsi katsoa. Katsoa enempiä. Mut hei, se oli vasta ensimmäinen. Voi pojat, Super Bowl, kiitos. Super Bowl on julkaissut meille ihan vittuna uusia trailereita. Ja tässä videossa me tosiaankin katsotaan kaikki Super Bowl trailerit läpi. Tai no ei kaikki, en mä nyt katso mitään semmosia, mitkä mua ei kiinnosta, mutta niinku lähtökohtaisesti katsotaan suurin osa näistä nyt ainakin. Ja mä tiedän, että siellä on kovin moni nyt ollut meikäläisestä mielissään näistä, tai en tiedä, onko kovin moni ollut nyt mielissään, mutta niin kuin näistä meikäläisen mielipiteistä liittyen itsellekin me neloseen ja Kung Fu Panda neloseen, niin niistäkin on tullut tämmöiset pienet Super Bowl TV-spotit, tämmöiset pikkuset 30 sekunnin pikkuset videot. Niin katsotaan ne molemmat tähän kohtaan, tähän väliin. Ja sit jatketaan näillä kunnon teaser-trailereilla tai tämmöisillä meininkileissöniä. Let's go! Heti kun mainos on pyörinyt.
Juu, kätyräitähän siinä itselläkin myös nelosen TV-spotissa vaan näytettiin. Mä en tiedä, että tuleeko tuo kohtaus edes elokuvaa. Saattoi vaan olla, että hehe, siinä leffassa on kätyrit taas ja ne nauraa hauskalla tavalla. Joo, mennään katsoa Kung Fu Panda nelosen TV-spotti. Okei, joo, tämä ei tarjonnut yksinkertaisesti mitään uutta. Tämä aloitti sillä samalla vitun piaruvitsillä. Eli ihan persistä. Sitten yksi myös minun vuoden odotetuimpia elokuvia on Wicked Part 1, joka on siis Ihmemaa-otsiin perustuva uusi elokuva. Kertoo näistä noita sisaruksista ilmeisesti ja yhtä näistä noita sisaruksista näyttelee Ariana Grande, joten mennään katsomaan, miltä tämä näyttää. Sellainen, että ensimmäinen Wicked Part Funista. Mitä tässä nyt lähtee sanoa? Ensinnäkin mulla pisti silmään heti se, että tässä oli joku raiteilla kulkeva ajoneuvo. Oliko se nyt juna vai semmoinen vähän pienempi pötkylä? Mutta se meni raiteilla. Se pisti heti silmään, koska missään Ihmemaa otsista ja Mahtava otsa elokuvassa ei ole ollut mitään vitun junia. Ja en mä tiedä, se jotenkin teki tästä hieman skifimaailman. Niin kuin silleen, että tämä on fantasiamaailma ja sitten jos siellä on tommonen joku mekaaninen juna, niin se tekee tästä jotenkin hieman skifimaailman. No, mä menen kuitenkin tarina edellä aina. Mä nyt ei ihan sata varmaa ole, että oliks noita siskoksia. Onko ne ikinä ollut siskoksia? Mä nyt en muista tarkalleen. Mä oon saattanut sekoittaa asiat. Mulla on joku hämärä muistikuva, että ne olisi ollut siskoksia. En sit tiedä. Mutta ainakin kun toi Ariana Grande sanoi tossa, että sinä olet vihreä, niin mä en sit tiedä, tarkoittiko se sitä, että siskoni on muuttunut vihreäksi, tai että sinne tulee vaikka tyyppi, joka on silleen, että sinä olet vihreä. Joo, no, tässä on legendaarisia juttuja, on sillä vihreällä vikedivitsillä, niin on niin sanotusti näitä ne apina mitkäliä orjansa. Fly, my orjat, lentäkää. Fly. Sitten on monesti viittauksia sit kohtauksesta. No ilmeisesti tässä mennään vissiin tämä on jonkun asteinen syntytarina tälle Wicked-vitsille, että hän on vissiin elokuvan alussa hyvis ja hänestä sitten muodostuu tässä elokuvan aikana pahis. Biisejä tässä ei päästy kuulemaan, tosin koskaan musikaalielokuvien trailerissa ei kuulla biisejä, paitsi ehkä yksi biisi, tai siitä hyvin pieni pätkä, muistaakseni aina ollut näin. Että sitten jos biisejä esitellään, niin saatetaan esitellä erillisissä klipeissä. Muistan silloin, kun Frozen 2
kakkosen trailereit alkoi tippua, niin tuli aina semmoisia pieniä klippejä jostain biiseistä. Sitten sama homma oli tämän pieni merenneuto live actionin kohdalle, tuli pieniä klippejä aina näistä biiseistä, että minkä kuulosia ne on. Ja sitten esimerkiksi se ensimmäinen Worst Klukkikin, sit pieni merenneidosta, päättyi sen yhden biisin niin kuin tähän yhteen lauseeseen. Eli mitään älyttömän niin kuin suuria niin kuin esityksiä, mutta toisaalta mua ei se haittaa, koska mä haluan pääse kuulemaan ne itse biisit niin kuin kunnolla vasta itse elokuvassa ja vasta niin kuin sitten haluan niitä tavallaan. Mä pääsin nyt näkemään tämän visuaalisen Annin. Ja se oli ihan hyvän näköistä. Sitten tulee semmoinen hyvin perinteinen Disney-satu mieleen. Ja mä toivon, että tässä olisi jotain semmoista ihanan perinteistä satumaisuutta. Esim. Vaikka toi mahtava otsikki, siitä muodostui tosi suuri floppi. Niin mun mielestä sekin oli ihan mainio satu, siellä oli ihan kivoja satuhahmoja, sielläkin oli semmoinen ystävällinen apina ja oliko siellä joku balleriinakin, en mä muista mitä kaikkea siellä oli, mutta se oli ihan hauska satu ja tälleen, mutta tässä nyt ei vielä oikein päästy niinku kunnolla näkemään. Selkeästi tässä nyt näyttäisi olevan niinku paljon niinku tämmöistä niinku valtakuntajuttuja. Että täällä on paljon siellä näkyy ihmisiä liikkuvan. Ja se on ihan hyvä, koska ensimmäisessä ihmemaa-otsissa sekä mahtava-otsissa niin ei oikein näytetty juurikaan ihmisiä siellä maailmassa. Näytettiin ihminen seikkailemassa kaiken näköisten niin kuin kummajaisten kanssa molemmissa leffoissa. No, sen saa nähdä. Mä toivon, että tämä ei ole samankaltainen niin kuin pahiksen syntytarina kuin vaikka toi Hunger Games. Pallaat, Snakes ja mikä vitun nimi se nyt olikaan. Niin se oli tosi huono pahistarina. Mä toivoisin, että tämä on parempi. Sen pääsemme sitten näkemään. Sitten menemme yhteen minun odotetuimpaan elokuvaan, nimittäin Kingdom of the Planet of the Apes. Huhhuh, tämä on varmaan kovaa kamaa. Ja sitä ennen tämä näyttää mainoksena Bob Marley-trailerin. Kiitos tästä, YouTube. En aio mennä Bob Marleylle vaan katsomaan. Let's go.
Jes, jes, vitu, jes, saatana. Oh, vittu, toi näytti mahtavalta. Toi näytti niin mahtavalta. Niinku, mä en vielä tiennyt niinku aikaisemmin. Aikaisemmat trailerit ei hirveästi kertonut vielä ton niinku leffan juonesta mitään. Ja nyt, kun mulla on selvä niinku kuva, että millä tää niinku juoni tulee olemaan, niin mun odotukset nousi ihan nextille levelille. Nimittäin, mä ajattelin, että miten tää leffa tulee hyödyntää näitä ihmisiä. Koska ihmiset on nyt muuttunut, kuten kaikki muistaa varmasti edellisestä osasta, jotka on kattonut edelliset osat, mutta ei, tai on nähnyt alkuperäisiä Apinoiden planeetta elokuvia. Joka tapauksessa, ne jotka tietää tämän konseptin, ja ne jotka ei tiedä konseptia, niin varoituksen sananen tulee spoilereita hieman nyt, niin voitte kelata vähän edemmäs. Mutta siis, ihmiset on nyt niin kuin muuttunut semmosiksi, että ne ei puhu, ne ei ole enää niin kuin fiksuja, ne on hyvin semmosia niin kuin primitiivisia. Onko se oikea sana, primitiivisia? Kai se on. Ja sitten niitä tässä nyt sitten nämä apinat metsästää vähän niin kuin karjaa. Vielä mä en tiedä, että mitä tarkoitukseen ne metsästää niitä. Laittaako ne niitä jotenkin orjiksi? Tutkiiko ne niitä? Mitä ne niille ihmisille tekee? Se ehkä selvii vähän myöhemmin. Saatettiin tossakin kerrota, mutta kun meikäläisen englannin taito on, mitä on, niin en mä ihan kaikkea pysty napata sieltä. Mutta sen mä nappasin, että yksi ihminen on muita viisaampi. Ja sitä sitten ilmeisesti lähdetään suojelemaan. Ja sitten on tämmöinen legendaarinen asetelma, missä on hyvisapina, joka sitten ajaa omaa asiaansa. Että ihminen, joka on viisaampi, sitä pitää suojella. Vielä mä en tiedä, mitä tarkoitusta varten, mutta siinä varmaan selitettiin jonkun verran, mutta mulla saattoi mennä ohi. Se on ehkä ihan hyvä, että meni ohikin asioita, koska mä haluan nauttia tästä ihan täysin rinnoin, että mitä tää tulee sisältä. Mutta anyway, sitten on pahisapina, on tämä Conqueror, tämä valloittaja-apina, ja mä oon ihan liekeis siitä. Mulla on semmonen tunne, että tästä tulee jälleen niinku kova pahis. Tuleeko kovan veronen pahis? En tiedä, mutta niinku tosi kova leffopahis on varmaan tulossa, koska sillä oli just semmoista niinku meininkiä siinä roolissa. Ja mä oon ihan helvetin liekeis, miltä nämä apinat näyttää. Mä oon ihan helvetin liekeis, miten eeppiseltä tämä leffa näyttää siis. Tässä on jonkunlaista niinku sotaa kahden eri ajattelijan, ja sitten joku haluaa selkeästi tulla suuremmin valtaan, ja niin kuin apinoiden välisiä tämmöisiä konflikteja, että apinoilla on muodostunut nyt niin kuin yhteiskunta, kingdom, kuningaskunta, mikä tämä nimikin pedaa, niin on hieno nähdä, siis mulla tulee mieleen monet mun lapsuuden leikit, missä on niin kuin jotain erilaisia kuningaskuntia tai yhteisöjä siellä täällä, ja sitten jossain vaiheessa niillä alkaa tulla jotain kärhämää keskenään jostain tietystä asiasta, niin en mä tiedä. Mä vaan niinku, mä oon ihan liekeis tästä niinku juonesta ja tästä visuaalisuudesta, ja en mä tiedä. Mä oon fani, mä oon ihan helvetin suuri fani noille uusille Apinoiden planeetta-leffoille, ja vaikka tässä ei ole ketään tuttuja hahmoja, niin on huomattavissa, siis mulla on semmoinen tunne, että toi päähenkilö olisi jotain suku Siisarille. Että joku kaukainen, että Siisar on hänen niin kuin joku kaukainen isoisä. Niin kuin iso isä tai jotain vastaavaa. Mä en nyt tiedä kuinka pitkälle tulevaisuuteen tässä mentiin, mutta siinä on hieman samaa näköä, hieman samaa olemusta, ja mä pidän siitä, miten se esimerkiksi liikkuu. Se liikkuu hyvin samalla tavalla kuin Siisar, kun se silittää jotain pikkuapinoa, että uhuhuhu, ja menee siellä sinne uhuhuhu. Niin mä olin niinku ihan helvetin silleen, että ei hemmetti. Jollain tavalla mulle tuli tosi nostalginen fiiliski tästä, koska tässä on niin paljon elementtejä, siis noissa apinoissa on paljon elementtejä siihen, miten ne liikkuu, miten ne puhuu, miten ne ajattelee, niin ne kaikki, niiden tämmönen niinku käytös. Se on kehittyneempää, mutta siellä on jotain myös semmoista samaa, mikä on siinä trilogiassa, uudessa trilogiassa.
jota tämä tulee jatkamaan. Ja tämän ympärille ehkä tulee rakentumaan uusi trilogia. Ken tietää. Mä niin toivoisin, että tämä startti, että tämä olisi startti jollekin tosi mahtavalle ja eeppiselle tarinalle, jota sitten seuraisi kaksi myös eeppistä tarinaa. Et aika näyttää, mutta meitsi on ihan liekeis. Ja meitsi aikoo mennä tämän kyllä katsoa, niin kuin, en, jos en ensi iltaan, niin siinä huitteella. Riippuu pääseekö ensi iltaan tällä. Ai saatana. Huhhuh. Katsotaan, onko täällä vielä jotain näkemisen arvosta. Vai pistetäänkö me pillit pussiin. No, sitten on tullut Iffin uusi tämmönen TV-spotti sekä Monkey Manin TV-spotti. Mä niitä varmaan jaksa katsella. Mä voin sen verran sanoa, että tää Iffin odotukset hieman laskeet. Siinä kun se oli mun top 10 videossa, kun mä en ollut vielä nähnyt sitä traileria, niin nyt kun mä oon nähnyt sit trailerin, niin en mä enää sitä pitäisi mun top 10 odotetuimmissa. Se vaikuttaa ihan hauskalta. Siinä oli muutamia komediallisia kohtia. Vaikuttaa ihan hyvältä tämmöset perhe-elokuvat. Ehkä meen kattoo, ehkä en. Et saa nähdä. Monkey Man puolestaan näytti mun mielestä tosi viihdyttävältä toimintaleffalta, kun mä oon sen trailerin aikoinaan kattonut. Siinä tuli vähän semmoista pientä John Wick-meininkiä, semmoista yhden miehen armeija-meininkiä. Nyt taistellaan, nyt on toimintaa. Dikkasin siitäkin tosi paljon. Et senkin menen ehkä katsomaan. Mutta tämmöiset oli trailerit. Sitten on tullut uudesta Twisteristkin traileri, mutta mä en ole nähnyt sitä alkuperäistäkään Twistersiä, niin mulla ei ole mitään nostalgia-arvoa, enkä mä oikein välitä, ei mua oikein kiinnosta toi edes senkään vertaa, että mä lähtisin traileria katsomaan. Uudesta Hiljainen paikka -elokuvasta on tullut myös Big Game Spotti, tämmönen 40 sekunnin spotti. Siitäkin julkaistiin aikaisemmin se traileri. Näytti ihan mielenkiintoiselta. Oli kiva nähdä niitä tuttuja hirviöitä jälleen uudestaan. Ja mä toivon, että se elokuva olisi semmoinen kaosmainen. Että siellä tota... Joo. En mä tiedä. Tää varmaan oli aika lailla tässä tämä tota... trailereiden arvostelu. Joo. Jättäkää tykkäys, jos tykkäsitte tästä videosta ja haluatte jatkoskin lisää, että jos traileri pamahtaa, niin mä sitten kuvaan teille meikäläisen reaktion. Mä nyt en viittinyt tuossa reaktiossa hirveästi puhua, koska halusin keskittyä siihen, mitä siinä ruudulla näkyy. Eli siinä mielessä reaktio oli aika lailla vaan niinku aika hiljainen ja tuijotin sitä traileria silleen hyvin niinku lumoutuneena, mutta niin en tiedä, onko sitten tässä trailerin tota, reagoimisessa hirveästi kontenttia ainakaan niin kuin mun osalta. Varmaan jotkut pälpättää kunnolla menemään joku traileri aikana. Ja on silleen, että ensin hämmästellään ja sitten kiljutaan, kun on paska. No niin, ei semmoista. Joo. Jätä tykkäys, jos tykkäsit. Tilaa kanava, jos et ole sitä vielä tehnyt. Me tullaan näkemään seuraavien videoiden parissa. En tiedä vielä, mitä ne on. Teen hyvin spontaanisti nyt videoit, kun on niin kiire ollut. Tässä on muit projekteja, on kaikkea muuta nyt tässä elämän tiellä. Niin en ole pystynyt miettimään nyt mitään editoituja videoita, mutta kenties nekin jossain vaiheessa tekee paluun mun kanavalle, kun saa vähän aikataulutettua ja tälleen. Mutta ei siinä. Tämä oli tällä erää tässä. Se on nyt. Moro.